Otsikko on EKP epäkonventionaalinen rahapolitiikka eurokriisissä. Tässä ei ole Euroopan kommunistisen puolueen keskuskomissio, vaan Euroopan keskuspankin johtoryhmä, joka muodostuu eri maiden kansallisten keskuspankkien johtajista. Siellä näkyy myös Suomen edustaja Erkki Liikanen. Mutta tässä esityksessä pyrin sanomaan, että EKP ja erityisesti tämä porukka on eräs Euroopan aikaansaavimpia liikkeitä ja valitettavasti yhteiskunnan suurimman osan kannalta tekee erittäin harmillista ja tuhoisaa politiikkaa. Tässä on Euroopan keskuspankin poikkeukselliset rahapoliittiset toimet eurokriisin alkamisen jälkeen. Ajattelin, että tässä voi olla ihan hauskaa, jos saa pienen käsityksen siitä volyymista ja siitä, mitä EKP on tehnyt. Eli kun finanssikriisi alkoi ja eurokriisi alkoi 2008, finanssikriisi 2010, eurokriisi, niin EKP yhdessä maailman suurimpien keskuspankkien kanssa tiputti ohjauskorkonsa nollaan. Tässä se näkyykin näin, että heti 2008 jälkeen niin tiputettiin roimasti ja nyt se on tuolla melkein nollassa tällä hetkellä. Sen lisäksi Euroopan keskuspankki on ostanut kriisimaiden velkakirjoja noin 200 miljardilla eurolla. Suurin osa siitä on mennyt Italian ja Espanjan velkakirjojen ostoon ja tämä niin sanottu SMP, tai sen nimi oli SMP, eli ei ole niin sanottu, SMP-ohjelma kesti vuodesta 2010 syyskuuhun 2012. Sen lisäksi Euroopan keskuspankki on myöntänyt tämmöisiä matalakorkoisia LTRO, Long Term Refinancing Operation, nimisiä lainoja noin 1400 miljardin euron edestä pankeille, jotta pankit voi niitä lainata eteenpäin. Sitten vuonna 2012 Mario Draghi piti kuuluisan puheen, jossa hän sanoi, että Euroopan keskuspankki tulee tekemään kaiken mahdollisen euron pystyssä pitämiseksi. Ja se tarkoitti käytännössä tämän SMP-ohjelman loppumista ja sen korvaamista tällaisella OMT, Outrist Monetary Transactions -programmella. Ja se on siitä historiallinen rahoitusohjelma, että siitä ei ole käytetty euroakaan eikä senttiäkään, mutta se rauhoitti Euroopan velkakriisin käytännössä välittömästi. Ja se piti siis lupauksen siitä, että EKP tulee vastoin Maastrichtin sopimuksia tarpeen vaatiessa ostamaan rajattomasti velkakirjoja. Ja taustalla oli siis se, että tämä Euroopan finanssiministerien ja päättäjien aikaansaama Euroopan väliaikainen ja sitten pysyväksi muutettu vakausmekanismi ei olisi kooltaan ollut sen kokoinen, että se olisi riittänyt Italian tai Espanjan tai varsinkaan molempien maiden pelastamiseen, joten EKP tuli hätiin. Sen lisäksi Euroopan keskuspankki on ottanut käyttöön negatiivisen talletuskoron tänä vuonna ja nyt loppuvuonna on aloittamassa noin 1000 miljardin euron suuruista arvopaperien osto-ohjelmaa. Se on hieman auki vielä, että mitä se tulee pitämään sisällään, mutta se on käytännössä Euroopan oma versio tästä quantitative easing-elvytyksestä, mutta että sitä on sanottu vain, että se voi olla jopa 1000 miljardin suuruinen ja niitä ostoja on pikkuhiljaa alettu tekemään. No, tässä siis koitan tuoda esiin vaan näitä volyymeja, että Euroopan keskuspankki on siis taho, joka ei nauti minkään demokraattisesti valitun päätöksentekoelimen luottamusta, eikä kukaan voi arvioida näitä päätöksiä ja niitä, että ovatko ne olleet taloudellisesti järkeviä tai kenen etuja ne on ajaneet. Mutta että nopeallakin laskulla saadaan aikaiseksi, että EKP on vuoden 2010 jälkeen päättänyt melkein 3000 miljardin suuruisista lainaus- tai osto
päätöksistä, ja tätä ei ole hyväksytetty millään parlamentilla eikä millään. Tätä ei koske demokratiaa. Ja esimerkiksi Juhani Vartiainen pitää tätä järjestelyä erittäin hyvänä ja sanoo, että on hienoa, että EKP nauttii riippumattomuutta ja että sitä ei mikään demokraattinen päätöksenteko koske, eikä varsinkaan niin, että demokraattisesti päätettäisiin EKP, eli tämä porukka, koska tyhmä kansa voisi äänestää Silvio Berlusconin kaltaisia mafiosoja sinne EKP:n johtokuntaan. Okei, no tämän lähtökohtana on ollut siis se, että tällä nollakorolla ja näillä 1400 miljardin suuruisilla lainaoperaatioilla on pyritty takaamaan se, että kotitaloudet ja yritykset ottaisivat velkaa. EKP ajattelee, että kun velka on melkein ilmasta, niin kaikki rationaaliset toimijat ottaa lainaa. Ja sitten vielä kun on annettu pankeille halpaa lainaa, niin sillä on pyritty kannustamaan sitä, että pankit myös tarjoaisivat sitä mahdollisimman paljon näille kotitalouksille ja yrityksille. Ja tässä on tämmöinen ideologinen shifti takana, että ajatellaan, että yksityinen velka tuo talouskasvua, eikä tässä nykyisessä eurokriisin tilanteessa ole mitenkään suuri makrotaloudellinen riski. Eli on ihan turvallista velkaannuttaa lisää. Tämä niin kuin EKP:n elvytys perustuu siihen, että yksityinen sektori velkaantuu lisää ja lisää. Sitten toisaalta EKP on tämän eurokriisin aikana kuulunut myös troikkaan yhdessä IMF:n ja Euroopan komission kanssa, jossa EKP on vaatinut näiltä kriisimailta, joita se on itse tukenut suoraan tällä S&P-ohjelmalla ostamalla näitä velkakirjoja, ja sitten toisaalta jakamalla tämän EVM:n kautta näitä tukipaketteja, niin EKP on vaatinut näiltä kriisimailta talouskuria, työmarkkinoiden liberalisointeja ja valtionomaisuuden myyntejä. Jos tämän austeritun nyt vaikka näihin kolmeen tekijään voi paikantaa, mutta ideana siis, että pyritään velkaantumisen ja alijäämien taittamiseksi, jotta budjetti saadaan tasapainoon, niin leikkaamaan julkista sektoria. Sitten toisaalta kilpailukyvyn nimissä pyritään hillitsemään palkkojen nousua ja suoranaisesti myös laskemaan niitä. Tämän lisäksi nämä leikkaukset koskevat tietenkin sosiaaliturvaa ja eläkkeitä. Ja myös nämä niin kuin S&P ja OMT-ohjelmat sisältää, eli jos tähän OMT-ohjelmaan joskus joudutaan puuttumaan tai sitä joudutaan käyttämään, niin ne sisältää ihan samat vaatimukset tästä talouskurista. Ja tässä on niin kuin tämä toinen ideologinen käsitys, mikä EKP:n niin kuin toimintaa ohjaa, on se, että julkinen velka on haitaksi talouskasvulle siinä, missä yksityinen velka ei. Ja laajemmin ajateltuna, että julkiset menot ja nousevat palkat on haitaksi tämän valtion kilpailukyvylle, joten molempia asioita pitää hillitä, jos ei kyetä niitä suoranaisesti laskemaan. Ja taustalla vielä suurempi ajatus, että julkiset investoinnit ja kaikki työllistämisohjelmat ynnä muut ovat tehottomia näiden tämän taantuman olosuhteissa. Eli EKP kaikilla toimillaan tuo hyvin selvästi ilmi sen, että julkinen sektori on tehoton, yksityinen, rationaalinen ja tehokas. Okei, no siinä nyt tämä niin kuin teoreettinen puoli, sitten katsotaan vaan näitä mukavia käppyröitä. Eli tässä on tämä ohjauskoron kehitys, jonka idean jo sanoinkin. Tässä on sitten tämmöinen havainnollistava kuva velkaantumisesta Suomessa. Eli kun Suomi liittyi euroon, niin se on tarkoittanut käytännössä sitä, että Suomen velkaantuminen on kasvanut räjähdysmäisesti, tai ei nyt räjähdysmäisesti, mutta merkittävästi. Ja sitten suurin osa tästä velasta on ollut nimenomaan asuntolainoja. Ja tässä nähdään myös tämä keltainen viiva, jolla on pyritty takaamaan, että tämä lainaaminen jatkuisi samanlaisena kuin ennen kriisiä, ja siinä se EKP on jossain määrin onnistunutkin. Ja sitten jos katsotaan, että mihin tämä velkaantuminen johtaa, niin tässä käppyrässä nähdään, että euron käyttöönoton jälkeen asuntojen hinnat ovat kasvaneet oikeastaan suoralla korrelaatiolla tämän niin kuin velkaantumisen kasvun kanssa. Sen jälkeen tässä 2008 finanssikriisin aikana on tapahtunut pieni notkahdus,
mutta nimenomaan näillä korkopäätöksillä, jotka tehtiin erittäin nopeasti, niin onnistuttiin saamaan ihmisten velkaantuminen ja sitä kautta myös asuntojen hintojen nousu kasvuun. Mutta tällä hetkellä näyttää erittäin huolestuttavalta myös Suomessa, että asuntojen hinnat ei ole enää muutamaan vuoteen kuitenkaan nousseet, kun se tässä kriisin jälkeen oli kuitenkin melkein pystysuoraa. Ja nyt tuhannen taalan kysymys on se, että tuleeko markkinoiden korjausliike vai jatkuuko tämmöinen niin kuin tasainen tilanne, jossa sinänsä ei mene kumpaankaan suuntaan. En halua arvata, mutta historian valossa se näyttää huonolta, huolestuttavalta. Ja tässä, että miksi nämä hinnat ei enää ole viime vuosina nousseet, johtuu siihen, että vaikka EKP on tehnyt kaikkensa kasvattaakseen yksityistä velkaa, niin se ei ole kasvanut euroalueella, eikä myöskään Suomessa, kuin tuonne 2011 vuoteen asti, ja sen jälkeen yksityinen velka on lähtenyt laskemaan. Vaikka EKP on laskenut koron nollaan, ja vaikka se on kannustanut pankkia tekemään näin, niin jostain syystä kotitaloudet eivät uskalla velkaantua, eivätkä yritykset velkaantua ottaakseen investoidakseen. Ja tämä on suuri ongelma EKPlle, ja ne miettii koko ajan, että miten tämä käppyrä saataisiin muuttumaan. Sitten toinen asia, tämä liittyy nimenomaan investointeihin, on se, että yritykset eivät uskalla investoida. Lähdetään täältä 2008 vuodesta, niin yksityiset investoinnit tulee erittäin suoraan alas, sitten vähän nousee, taas 2011 lähtee laskuun, ja nyt on taas tapahtunut pientä nousua, mutta jos verrataan tähän lähtöpisteeseen 2018, niin tilanne on erittäin huono. Ja varsinkin kun austerity ja talouskuri otettu käyttöön, niin investoinnit on laskenut myös julkisella puolella erittäin paljon. Jos verrataan 2014, että vaikka nämä yksityiset investoinnit vähän kasvaa, niin ollaan erittäin paljon jäljessä tästä niin kuin kriisiä edeltäneestä ajasta. Tässä näkyy työttömyys. 2008 se on ollut pohjilla, sitten se on taas noussut ja lähtenyt laskuun ja noussut, ja tällä hetkellä taas näyttää, että vähän on laskemaan päin. Mutta jos taas verrataan tähän 2008 tilanteeseen, niin tilanne on erittäin huono, ja tämä loivuus, millä tämä työttömyys laskee, ei näyttäisi, että ihan heti ollaan saavuttamassa tätä pistettä, missä 2008 oltiin. Tässä näkyy sitten euroalueen BKT:n kasvu. 2008 jälkeen kaikista suurin notkahus, sitten vähän tämmöistä epämääräistä kasvua ja sitten taas laskua. Ja nyt on taas tätä kasvua, ja aina kun tulee Hesarissa, että kuluttajien luottamus on kasvanut, niin se viittaa näihin pieniin notkahuksiin, mitä täällä on tapahtunut. Mutta tälläkin hetkellä näyttää, että ei kovin vakaata kasvua olla euroalueella saamassa, päinvastoin, että kolmas taantuma uhkaa. Tässä on sitten periaatteessa ainoa tekijä, mikä määrittää Euroopan keskuspankin rahapoliittisia toimia, ja se on inflaatiokehitys. Euroopan keskuspankki laskee euroalueen inflaation kaikkien maiden keskiarvona, ja tässä on sen keskiarvon kehitys. Ja Euroopan keskuspankilla on Maastrichtin sopimuksessa asetettu tavoite ylläpitää vähän alle 2% vuotuista inflaatiota. Eli tästä nähdään, että 2013 vuonna tuossa hetken EKP on niin kuin onnistunut pysymään tavoitteessa, mutta sen jälkeen inflaatio euroalueella on laskenut tasaisesti. Eli tälläkin mittarilla mitattuna voidaan sanoa, että EKP ei kykene hoitamaan edes sitä ainoata tehtävää, mikä sille mandaatissa on annettu. Ja tällä hetkellä euroaluetta uhkaa deflaatio. Yhteenvetona voidaan sanoa, että se, että kotitaloudet säästävät, yritykset eivät uskalla velkaantua investoidakseen, valtiot ovat pakotettuja talouskuriin, minkä lisäksi hallitukset ja työmarkkinajärjestöt sopii diilejä, jossa pyritään hillitsemään palkkojen nousua tai sitten suoranaisesti leikkaamaan niitä, niin sen seurauksena on kokonaiskysynnän lasku, ja se selittää hyvin pitkälle sitä, että miksi tämä inflaatio laskee. Se on ihan näitä kysynnän ja tarjonnan perussääntöjä, että hinnat putoavat, jos kysyntää ei ole tarpeeksi. Ja itse asiassa, koska tämä on vain
keskiarvo, niin näissä kriisiruntelemissa maissa, joissa on tehty sitä politiikkaa, mitä EKP on myös voimallisesti troikassa vaatinut, niin kehitys on jo kääntynyt deflaatioksi. Eli Kreikka, Portugali, Irlanti, Espanja, Kypros ja Slovenia ovat tällä hetkellä deflaatiossa, eli siellä hinnat laskevat koko ajan. Ja tästä voidaan esittää monia päätelmiä, että onko EKP tilanteen tasalla ja onko EKP itse asiassa omilla toimillaan edistänyt tätä kehitystä eikä niinkään torjunut tämän kehityksen tapahtumista. Sitten tässä on merkittävä käppyrä. Tässä on Espanjan ja Italian, Espanja mustalla, Italia sinisellä, niin niiden 10 vuoden valtionvelkojen korot. Tässä kriisi alkuvaiheessa, kun kaikki huomio on vielä ollut Kreikassa ja Portugalissa ja Irlannissa, niin kaikki on näyttänyt ihan hyvältä ja rauhalliselta. Mutta tässä 2011-2012 alkaa tapahtua näitä nousuja ja laskuja, mitä tulee, niin näiden aikana on turvauduttu tähän S&P-ohjelmaan, jossa EKP on aina niin kuin ostanut pääasiassa Italia ja Espanjan velkakirjoja jälkimarkkinoilta, ja yhteensä se summa, kaikki kriisimaat mukaan lukien, oli 200 miljardia. Mutta tässä kohtaa ollaan huomattu, että tästä ei tule yhtään mitään, ja velkakirjamarkkinat ei rauhoitu tällä vakausmekanismilla eikä näillä poikkeuksellisilla toimilla. Ja tässä kohtaa, missä tulee tämä käänne, niin tässä tämän päivän aikana Draghi on pitänyt puheensa, että EKP on valmis tekemään kaiken mahdollisen euron pelastamiseksi. Siitä lähtien Espanjan ja Italian ja kaikkien euromaiden korot on lähtenyt laskuun, koska sijoittajat ei enää pelkää sitä, että nämä maat menisivät konkurssiin, vaan EKP tulee aina hätiin. Ja se on kaunis käppyrä, ja siinä mielessä ei euroakaan käyttämättä saatu aikaa, että kertoo myös sen mahdin, mikä Euroopan keskuspankin puheenjohtaja yksittäisellä lauseella voi olla. Sitten tässä on Stoxx 600-indeksi, jossa on 600 Euroopan suurinta pörssiyritystä ja niiden niin kuin osakekehitystä seuraava indeksi. Ja nähdään, että tässä 2012 puolessa välissä niin alkaa kasvu tasaisesti nousta, eli myös niin kuin sijoittajien usko eurooppalaisiin yrityksiin vahvistuu sen lisäksi, että valtionvelkojen riskejä ei enää pelätä niin paljon. Tässä on Euroopan ja euron ja Yhdysvaltain dollarin välinen vaihtosuhde. Nähdään, että tämän vuoden aikana tuossa touko-huhtikuun aikana on alkanut myös dollari halpenemaan suhteessa dollariin, joka tarkoittaa sitä, että tämähän ei ole siis mikään EKP-virallinen kanta, että ne pyrkisi heikentämään euron vaihtosuhdetta, mutta faktisesti voidaan sanoa, että tämän vuoden aikana nimenomaan tämän talletuskorkopäätöksen, negatiivisen talletuskorkopäätöksen ja sen päätöksen jälkeen, että EKP on sanonut aloittamassa oman QE-ohjelman, niin euron vaihtosuhde on alkanut laskea. Se edistää eurooppalaisten tuotteiden myyntiä Euroopan ulkopuolelle, koska muilla valuutoilla ostettuna nämä eurooppalaiset tuotteet muuttuu halvemmaksi. Ja EKP on ehkä ajatellut, että kolmannen taantuman uhatessa voidaan myös pyrkiä tätä vaihtosuhdetta vähän puljaamaan, niin saadaan vientiä vetämään. Mutta ongelmana tässä on se, että se ei poista euroalueen sisäisiä epätasapainoja, jotka näkyy tässä kuviossa. Eli tässä on Saksan ylijäämä ja muiden maiden ylijäämä ja muiden maiden alijäämä. Eli Saksan ylijäämä on suurempi kuin muiden maiden yhteensä. Ja niin kauan kuin tälle asialle ei tehdä mitään, niin tuskinpa vaan eurokriisi tulee olemaan ohi, tai tarve leikata, tai tarve sopeuttaa, tai tarve laskea veroja, tai tarve polkea palkkoja ja niin edespäin. Eli yhteenvetona voidaan sanoa, että tämä EKP viimeisin aluevaltaus, eli valuuttasota, tuskin ratkaisee Euroopan talouskriisiä. Millään taloudellisesti merkittävällä indikaattorilla mitattuna Euroopan talous ei ole
paremmassa tilassa kuin 2008, vaan kaukana jäljessä. Työllisyys ja investoinnit erityisesti laahaavat. Ja bruttokansantuotteella mitattuna euroaluetta uhkaa kolmas taantuma. Ja sitten nämä kaksi käppyrää, velkakirjat ja osakkeiden hintakehitys, nostaa huolestuttavan kysymyksen siitä, että onko EKP mahdollisesti toimillaan luonut velkakirja markkinoille ja osakemarkkinoille uuden kuplan, koska näitä kumpaakaan kehitystä, eli luottamuksen palautumista osakkeisiin tai luottamuksen palautumista näihin kriisimaihin tai entisiin kriisimaihin, ei voida perustella millään taloudellisella indikaattorilla, vaan nyt osakemarkkinoilla on vaan tapahtunut jotain, joka on EKP:n lupaus bailoutata tai pitää nämä maat pinnalla. Eli sen lisäksi, että reaalitalouden kehitys näyttää huonolta, niin EKP on voinut luoda Eurooppaan kaksi erittäin merkittävää kuplaa ja pörssikuplaa. Ei muuta. Kiitos.